This is not a joke. Tämä ei ole vitsi. The devil is not outside the church. The devil has come inside the church and at the pulpit. Paholainen ei ole seurakunnan ulkopuolella, vaan hän on tullut sisälle seurakuntaan ja saarnastuoliin. And what he has done is what he did in the garden. Ja se, mitä hän on tehnyt, on sama, mitä hän teki puutarhassa. In the garden, he did not say that, God did not say. He simply changed a little bit. Did God really say that what? He simply changed the word a little bit and death came. Hän vain muutti sanaa pienesti, vähän hiukan, ja sitten kuolema tuli. He has come to the house and changed the word, my Lord, Hän on tullut to make it more tolerable, more convenient for modernism. Hän on tullut Herran huoneeseen ja muuttanut sen sanan niin, että se soveltuu enemmän tämmöiseen modernismiin. This is serious. Tämä on vakavaa. This is the reason I really wanted to talk to you. Tämä on se syy, miksi halusin todella puhua Because kanssanne. I have seen the coming of the Messiah and I've seen the church taken up. Koska olen nähnyt Messian tulemuksen ja kuinka seurakunta otetaan ylös.